Oli T5 Transporterissa vähän erikoinen vika. Puhallin ei puhaltanut millään nopeudella. Se on yleensä, jos puhaltaa vaan 4, niin se etuvastus on rikki, mutta nyt ei puhaltanut millään. Vaihoin myös takaa etuvastuksen eteen, eli takapuhaltimeen, niin ei silloinkaan toiminut. Ja sitten ajovalot ei toiminut, eli ei toiminut ollenkaan ajovalot. Ja sitten pitkät toimi vaan silleen, että kun veti viiksiä näin, mutta tälle ei jäänyt pitkät päälle ollenkaan. Ja sitä sitten selviteltiin, vaan purettu täältä, tutkittu sulakerasia tuolta. Ja sitten täältä konehuoneen puolelta, tossahan toi perussulakerasia. Ja sitten täällä akun, kun irrottaa sieltä sen suojapellin tai semmoisen muovin, niin sieltä löytyy noin pääsulakkeet ja releitä. Ei löytynyt niistäkään vikaa. Mutta sitten täällä on vielä releitä täällä jalkatilassa. Tuolla noin. Ja tossa missä nyt on toi rele 644, niin sen tilalla oli tämmönen rele 100. Ja tää on ilmeisesti semmonen herkästi vikaantuva tyyppiä. Helisee. Ja tuolla volkkariliikkeessä niin se sanoo, että tää on korvautunut täällä eri releillä, koska tässä edellisessä on ollut niin paljon vikoja. Eli uusi rele paikalleen ja kaikki pelaa nyt. Ei kun auto kasaa ja ajamaan.